Olespa vaan terve. Niin se vaan marraskuu ruppaa olemaan melko lailla pulkassa. Marraskuun tosis viimeinen päivä. Elikkä taitaa olla 30. päivä. Ei joku 29. päivä. Ja semmoista kahtelu on päivän tässä tupaukkona ollut ja noita Kuusamosta noita hiihtokilpailuja on katsellut. Ja ei ole suomalaisille nyt tullut ihan hiihtorintamalla niin menestystä. Kummasesti onhan noita kuitenkin Printtilöissä niin on Vuorisen pariskunta Matin Talo ja Vuorinen olivat vinaalissa molemmat, mutta taisivat jäädä vinaalin viimeiset kumppiin. Ja kyllä se näkyy olevan vaan sillä viisi, että tuo Jasminjoen sun niin jaksaa huppasta aina nuo 2-3 ensimmäistä R ihan hyvästi, mutta sitten näkyy tuossa vinaalissa rupeaa jääkeekkumaan siinä viimeisessä rintissä siihen malliin, että ei taida olla aina jakoja sitten tulla kärkikamppailuita. Ihme homma, vaikka ommiin sanojensa mukaan piti olla elämänsä kunnossa. Ja voipa se olla elämänsä kunnossa, mistäpä tuo aina tiedä. Tietää ja haastattelussahan tuon verran valittelua, että ei jalat pelannut. Ja vaikeahan se on hiihteen, jos ei jalat pelaa pelkillä käsillä. Kun se sukset on kuitenkin siellä jaloissa. Jos ei jalat pelaa, niin eikä sitä tuu sitä hiihtämisestä mitään. Mutta kesähän sitten on pitänyt siihen malliin harjoitella, että ne jalat pelaa. Mutta onko joku seikka unohtunut, että on vähän niin kuin tuohon herkkyyteen on liian vähän kiinnitetty huomiin, että jos et ole tarpeeksi herkässä kunnossa, niin voi olla, että suks ei luista eikä kulje silloin niin kuin noilla muilla maailman tyttöillä. Laari Vuorinen niin ihan hyvin noissa erilöissä hiihti, mutta sitten tuossa virallissa ei ollut ennen panoksia ennen, mutta norjalaisia 4 kappaletta, niitä hevosia oli sillä, ei kun ihmisiähän ne oli, mutta ne on niin kovaa kuntoista porukkoa Norjan pojat, että ei niille tajattaa, että tuas kertaalleen mitä tuossa yhdistetty hiihto nyt on menossa, että Herola on noussut jo 5. tuossa hiihossa, mutta taittaa 5 ollakin se realistinen, että taittaa 3 olla niin pitkä matka tuolta 2,5 kilometriä ennen maalin matko on, niin eipä se siitä. Muuten tässä ei ottanut maailman tilanteessa mitään mullista voi tapahtua ihmeellistä. Ei ole rumpikattanut mitään mölläksiä nyt piastella, että eikö ole nyt keksitty vähän sitä hiljaisella, että seuraavia korttia ottavat pöytään, mitkä on Putinin vastaukset sitten siihen, mitä antavat seuraavat raahaehot. Eipähän ne, kun ne luulla, että he on vallottanut jotta alueita ryöstöretkellä olleet ja jos raahoa ruvetaan tekemään, niin eihän tuomusta pitäisi hyväksyä, että semmoinen, että mitä he on nyt tähän mennessä kerran ryöstää sieltä, niin niille pitää luovuttaa ne alueet, että jonninnäköistä rotia pitäisi olla näissä asioissa, että ei pitäisi mennä ihan noin vaan kaikki antamaan periksi, että pitääkään vaan. Mutta Ukrainan
kansan puolesta ajateltuna voisi se olla, että tuo rauha ruppeisi olemaan niin ihan paikallaan ja kenenkä tahansa puolesta. Jospa se ruppeisi tämä Suomen nyt talous nousemaan uusi atmosfääreihin ja rikastumaan ruvettaisiin. Ainahan tuo hallitus on valittanut, että tämä Ukrainan tilanteen ja Venäjän rajan sulkemisen takia ollaan tässä jamassa, missä ollaan, mutta liekköhän totta tuo. Onhan se tietysti sinne mennyt euroja sinne Ukrainaan ja Ukraina, että liekö ne mennyt ne varat, mitä on leikattu, niin kaikki sinne. Vai enkä tiedä, vedeköhän ne taas ottaa siihen, että saisivat pyssyjä antaa sinne Ukraina, niin Amerikasta ostivat asseita ja velaksi ja lahjoittivat ne Ukraina. Ja näin meikäläisen mielipiteen, niin ajattelin, että liekköhän tuo nyt ihan kun siellä tästä korruptiohommokin, niin aika tinkka on siellä Ukrainassa paljastumassa nyt, että liekkö ne kaikki ne eurot ja kaikki mitkä on ennen kaikkea ne rahavarat mitä on sinne mennyt, niin ei ole kaikilla saatettu ihan pyssyjä ostoon. Voi saattanut olla, että siellä on joku korruptioherran persien valunut nekin markat, eli eurot. Mistäpä tuon tiedä. Ja enkä tiedä tätäkään Suomen politiikkoa, että missä mennään. Että olikohan jossain vaiheessa vähän vikatikkilöitä lähteä esimerkiksi tuonne Kiinaan joka kohtaa viemään ja tietysti halavalla saatiin siellä tehtyä tavaraa, mutta taisi olla sekin vaikka hyvällä mallilla sitä materiaalit viettiin Suomeen pitkälti Suomesta pitkälle ja vekottimet ja vehkeet, millä siellä niitä tuotteita tehtiin, mutta taisi olla, että paljolti suomalaiset ei sitten itse niitä ostanut, että kun ne on Kiinassa tehty. Mutta nykyään sitten ostetaan kaikkea, mikä on Kiinassa tehtyä halavalla, kun ei raskita ostaa, kun Suomessa on kaikki niin kallista, niin Kiinassa Temu myypi niin halavalla, että puoli ilman niitä tavaroita ja kaiken kaikkiaan. 5 urheilijaa kiinni otettavana, että sinne 20 sakkoja. Kaiken kaikkiaan ja olkaa sitä aika paljon vierin että kun ulkolaiset sijoittajat osti suomalaisia virmoja tieltä ja jossain vaiheessa. Ja onhan se siinä vaiheessa silloin kun ne osti, niin Suomi tallo napsahti kohota nousuun, mutta nyt kun siellä ruvetaan niin olemaan, että siltä ei voittoa ennen virrat tuotakaan, niin ulkolaiset omistajat sanovat, että hyöstä taloa koettaa tämän homman. Tai sitten sanovat, että pistetäänkö tuosta porukat kävelemään, että tehdään pienemmällä porukalla näitä tuotteita ja otetaan se voitto ja samoin mitenköhän paljon lienekään, eihän niitä kaikkea eivät julkista tuolla julkisessa puolessa, että mitenkä paljon näissä suomalaisissa osakefirmoissa, isoissa osakefirmoissa, niin on ulkolaisten sijoittajien rahoja, eli tosi sanoen rahoja tai ulkolaisia osakkaita, että jotka niinku nostellaan vaan hyvät osingot näistä ainoasta suomalaista firmasta, jotka jotta tuottavat ja ne rahat menee ulkomaan. Ja sillä ei suomalaista bruttokansantuotettakaan hirveästi kohota. Enkä tiedä, saattaa olla niin, nyt tässä saattaa olematakaan, niin kuin sanoisi savolaisittain. Tällä.
Joo, joulua kohti mennä jollotellaan. Tosiaan muodottana alkaa joulukuu. Saapi joulukalenterista lävähtö ensimmäisen luvun selään. Aamulla luin Savon Sanomassa uutinen, että kun on kaaposta ruvennut loppumaan, eli on loppunut energiajuoma joulukalenteri. Ja sitten mitä siellä oli muitakin näitä kaararini, nyt on ihan oikein, kaararinipussin joulukalenteri. Että mitähän kaikkea, onkohan se pitillä ollut tämä 24 päkkinen ollut joulukalenteri ollut olemassa. Ja. Sieltä ne nyt maaliin tulloo. Norjan poika tulloo. Neljänneksi Ilkka tulloo viides. Ja hyvä sijoitus. Kolmas on eilen ja viides on tänne. Ihan hyvä. Hyvä sijoitus. Kolmosia ja vitossia tällä hetkellä jo plakkarissa. Kyllä. Tuossa on vain jännä juttu, että viikolla tuossa kun retkäti lunta vähän sattui ja nähtiin, että se talvelle röppöi, mutta nyt täyttää 5-6 astetta olla lämmintä tuolla ulkona ja ne lumeet on sulloon sujahtanut kaikki pois. Kaikki on sulanut pois, että ja luvassakin taas olla tuohon tulevalle viikolle ja seuraavallekin pitkälle ihan lussa keliä voi, että ei taida talvi vielä tulla jutkasta, että kyllä tämä ilmaston lämpeneminen näkyy olevan taas. Tiellähän olisi hiihteen hyvä, ei tarvitsisi paljon pitoa voitteita. Voitteita, joo. Tuossa tosiaan rukahiihto, joka katsellut on, niin 2019 vuonna oltiin paikan päällä kahtomassa rukahiihtoloita ja muistaakseni oli aika napakat kelit, oli ihan pakkasta taas aina silloin pyhänä olla ihan toistakymmentä astetta hyvän matkoja tai lauantaina olla aika pakkaskeliä ja perjantai, lauantai ja sunnuntai kun me siellä oltiin ja tuo Iivohan silloin voitti silloin lauantaina sen 15 kilometrin hiihon ja taispa Rista Pärmäkoski olla siinä naisten kisassa. Siinä onko se 5 vai 10, se taas olla se ja siinä taas olla toinen silloin ja sittenhän ne samoilta lähtökohdiltaan lähtivät nyt erilainen on taas olla systeemi nyt, mutta samoilta lähtökohdiltaan lähtivät sitten niitä aikaeroittaa niin pyhänä sitten takkaa ajokissa ja Iivo taas puolta kolmanneksi sieltä ykköstilalta Norjan poikia tai pari mennä ohi ja kolmanneksi kun se taas puolta Ristakin vai jopa huonommin mutta hyviä sijoituksia tuli ja porukko oli niin perusti. Oli todella porukka tai sattui vielä niin tosiaan olemaan luntakin hyvästi ja tosiaan ne kelit oli melko napakat, että pysyy se lumi hyvästi, että on tosi hieno lumiset naiset. Ja. Nyt ei ole tullut innostuttua lähtemään sinne tuliin. Vilho Palosaari oli siinä paras suomalainen 21. Kisaan etenivät. Joo, Kalpan peliä tässä oottele. On tuo jo 4 kello, että 5 hänen ruppee pelloamaan. Niillä olisi nyt tulla Vaasassa peliä.
kiikussa istun, niin pian heiluu sen takia. Niin Vaasassa on peli tänä päivänä, eilen oli jo Porissa ja hävitä kurraattivat ihan kunnolla 5-1. Ja tälleen, kun on aina pekuloinut ja arvostellut tätä, niin kyllä voi sanoa, että kyllä niin Kalevon pallolla on nämä puolustushankinnat tänä vuonna, niin ei voi kehua. Ei. En tiedä mitä hakivat niille Hugo Kalle ja sitten tämä Carlssonin eteen sopia porukkaankaan ennen joka pelissä ja sitten mikä se on se ruotsalainen pitkä poika vielä lisäksi, niin hittaita, mutta kankeita ukkoja on ja eikä ole oikeastaan nämä viime kauden maailmanmestarit, niin maailmanmestarit Hugo, mikä tämä on tämä Kanjaa ja mikä se on se toinen, se Ruotsin pakki, niin sekin Hortonen ja Lappalaisen Lassellekin rupeaa tulemaan ja sen vasta, että ei liiku jalka ennen samalla mallilla ja eikä ole samalla lailla lähes se lyöntilaakkaa sitä ylivuorossa sitten viivalta kuin ennen. Ja se kikketola, mikä sinne tuli, niin ei häppänä ole. Näin tässä kun meidän kesken arvostelee, jos et sitä huutele näistä, niin. Oikeastaan no edessä pelissä oli tämä Mononen, niin Siilijärven poikainen ihan selvästi paras Kalpan puolustajista, ihan selvästi paras pello ja puolustajapello, ja ei kyllä hyökkääjäkään loistanut. Harmillista on vaan Rissas Juakko on loukkaantuneena, on niin montako peliä liedä sitten poissa, että toivottavasti ei monta, kun ei taida sieltä reservistä löytyvän, niin ei taida löytyä niin isoja suokkoita täyttäviä pelloita, taittaa enempi olla vaan noita junioripuolen poikia ja niillä ei vielä riitä taidot eikä voivat eikä oikeastaan mikään niin vielä tuohon liigatasoon. Ja saa nähdä minkälaisen ensi vuonna mennään nyt kun ne tekivät niistä uusia päätöksiä sitä Kiekkoliiton pommistakin, että onko se ensi vuonna 18 joukkueen liigasarja pelattajia ja seuraavana vuonna sitten on 14 plus 10 semmoinen sarjasysteemi alkaa, että siinä 14 joka kerta yksi puttoo sinne 10 sakkiin ja sitä 10 sakista puttoo, se on yksi haara sinne 14 joukkueen sarjaa. Mutta tuossa 18 jännä homma, että miten sinne riittää ei ainakaan kotiivasta riitä tasokkaita pelloja, kun ne sanoo, että taso nousee huomattavasti, mutta ei taida riittää tasokkaita pelloja tai enempi. Joka joukkue joutuu satsomaan ilmeisesti ulkolaisiin pellojiin ja samalla sillä pallaa joukkueelta rahoa. Ei aika paljon niihin pelaajahankintoihin, että sinne joukkueen budjetit joutuu tiukille ja kellä eniten rahoa. Sitähän ne ajaa tuo viestiät takko, että kellä on eniten rahoa, niin se pystyy hankkimaan laadukkaan joukkueen, ostamaan parhaita pelloja sinne pellomaan. Ja ne joukkueet on sitten siellä 14 joukkueen eliittisarjassa niin aina käreissä ja vaikkakin ajateltaan, että kilpailijaksi sinne tullaan niihin huonompi budjettiloisen 14 joukkueen sarjalaisten sekkaan ne 10 sieltä toisesta sarjasta, että siellä rikkaammat kaupunkiseurat niin
satsaavat myös niihin pellojiin, että pystyvät nousemaan siihen elittisarjaan, siihen 14 joukkueen sarjaan. Mutta en tiedä, onko sielläkään sitten ei varmaan löydy kotimaisia pelloja sinnekään. Ja jos eivät uskalla joka paikassa, niin liigaseurat kuin nykyiset mestit, vai sitten mikä se nyt onkaan se uusi sarjajärjestelmän nimi, niin jos ei uskalleta sitten rohkeasti lähteä vaan nostamaan. Jos ei, niin omista juniorista ilman muuta pitää omista junnusta nostaa sinne, mutta yleensä junioripelloja sinne kehittymään ja nousemaan tasollisesti ylemmä. Semmoinen olisi se optimaalinen, ehkä se optimaalinen paras ajatustapa siinä, että saataisiin omilla junnuilla, junioreilla, nuorilla kavereilla, nälkäisillä pelaajilla nostettua nuo sarjojen tasot, ja samallahan sitten, jos sieltä rupeaa nousemaan tasokkaita hyviä pelimiehiä, vaikka ne nyt lähtisivät NHL:ltä, pysyisivät siellä Suomessa, mutta sitähän hyötyy sitten jossain vaiheessa maajoukkuettiin. Sen semmoista. Sen semmoista hommoja. Joo, mutta tämmöisillä ajatuksilla mennä huomenna tosiaan on marraskuun viimeinen päivä ja sitä tietää lähettää joulua kohti jutkottelemaan ja joko se on ensimmäinen adventtisunnuntai. Ei se taida, enkä tiedä, tuossahan se kalenteri on, mutta en tästä tiedä, että minkälainen tilanne siinä on, mutta kuitenkin niin, että pitää tuossa jo testaili aamupäivällä, niin pistänpähän vaikka tuohon video alaskuun tuosta kuvaan, kun testasin joulutähtejä, minkä laitan ikkunan jonnekin tuonne sitten muanattana joulukuun ensimmäisenä päivänä, niin loistelemaan, niin sitä tietää, kai sitä pitää jonnin näköistä joulua ruveta köpöstelemään. Jouluhan sattuukin nyt aika lailla työläisille, meille eläkeläisillehän sille ihan sama milloinka se on, mutta työläisille, niin onko se keskiviikko on jouluaatto, niin siinä jos pari päivää on sijaistanut Pekkasia siihen maanantain tiistain, niin, ja sitten seuraavalla viikolla oliko ne uuden vuoden tappaa, uuden vuotta on keskiviikko ja torstai uuden vuoden päivä. Ja niin jos on vapaa-päiviä sijaistellut, niin sinähän pääsee työläiset niin parin viikon lomalle. Tekki olisi mielissään töissä, niin jos olisi Pekkasia Jemiksessä, niin voisi pitkä huila. Siinä semmoista. Ja tämmöisillä jurinoilla nyt mennään eteenpäin. Pistäkäähän peukkua pysty, jos tykkäsiä ja tilatkee tämä kanava ja liittykää seuraajaksi tähän minun videojärjestelmään, tähän YouTube-kanavaan, Kettumakeen kanavaan. Ja minä yritän aina kerran viikkoon näitä vähittää näitä jurinoita tehdä, tai sitten jotta muuta tuolla luonnossa liikkuissahan siellä saapi aina, kunhan jos rupeaa lunta tulemaan, ne komiota maisemia ja vilmattua ja niitä minä yritän tässä
ponnistukseen, mutta suunta säilyy ylävartalon osalta. Tänne kanavalle aina koostella. Ja muistakkehan nyt ruveta älyttömän kilttinä olemaan, kun tuo joulu lähestyy. Niin, että ottaa lahjoja saisi, ja jos unen lahjoja, jos ei muuta. Niin. Elikkä näissä merkeissä joulua kohta. Sehän mutta unohtui tuossa äsken sanomatta, että tässä jo istun tietokoneen järjessä, että kommentoikkeen tuonne kommenttikenttään. Tykkäättekö minkälaisesti näistä minun videoista ja kommentoikkeen myös, että minkälaisia videoita haluaisia nähdä niin meikäläisen tekemään.